Tervetuloa mukaan taas. Nyt ollaan jälleen täällä Ceylonilohkolla. Tää on tullut tähkää nyt. Näyttää vielä erittäin hyvälle. Mennään pienelle kasvustokierrokselle. Nyt ollaan myös kasvinsuojelutoimenpiteitä tehty. Sitten ollaan tehty myös vähän rehua tässä välissä. Lähtekää mukaan katsoa, miten sitä tehdään täällä. Joo, alkaa tää ykkössato alkaa olemaan kohta laarissa. Sadosta voi sanoa sen verran, että onneksi meillä on muutamia näitä lohkoja, missä ei hanhet ole ollut. Ne on kyllä niinku pelastanut tän ykkössadon. Siellä missä hanhet viihtyvät hyvin keväällä, niin tälleen karkeasti tuolta Silppurin hytistä katsoen, niin voi sanoa, että puolet puuttuu heinästä siellä. Tää olisi ollut ihan helvetin hyvä sato, jos ei hanhet olisi syönyt puolia. Mutta onneksi nyt kuitenkin tää kevään keli on ollut tällainen viileä ja aika sopivan sateinen, niin on vähän korjannut asiaa. Jos olisi ollut samanlainen kuin viime kevät, eli kuiva, niin kuses oltaisiin oltu. Tällä kertaa kävi tuuri tämän kanssa, niin onhan tää vaikeeta, jos tuurin kanssa pitää yrittää viljellä niin näitä heiniä, niin kyllä se aika arpapeliä on siitä loppupeleissä. Vähän väsynyt olo on. Aika pienillä yöunilla tästä nyt viikko kohta menty taas, niin. Mut muuten joo. Ihan hyvin on mennyt. Tässä kun katsoo tätä rikkatilannetta tällä pellolla, niin aika puhtaan oloinen. Ei ole kovin paljon, jotain pientä löytyy, mutta suht puhdasta on. Nyt ajetaan lekalkierroksella rikat ja boostataan vähän kasvustoja hivenravinteilla ja tässä on myös kokeilussa nyt PPS biostimulantti. Ei ole aikaisemmin kokeiltu. Vielä ei ajeta tautia eikä korreensääteitä. Odotellaan vähän sitä vielä. Se on sitten lippulehtivaiheella ajetaan varmaan se, jos ajetaan. Se nyt tosiaan riippuu näistä kesän keleistä se vähän, ettei turhaa tarvis mitään ajaa tänne, niin se on aina sitten kotiinpäin. Tarkastellaan sitten tuloksia BASFin porukan kanssa varmaan juhannuksen jälkeen, kun tulevat paikalle. Palataan siihen sitten. Elikkä nyt palattiin rikospaikalle tänne näin kauralohkoon. Joo. Siitä on ilmeisesti joku parisen viikkoa, kun tänne on rikkakasviaine ajettu. Suunnilleen se pari viikkoa tästä on aikaa. Hienosti on kyllä Tool Heavy toiminut, että täällä ei kyllä
rikkaa ole On. hengissä sinällänsä. Se on kyllä hyvin toiminut myös tänä vuonna. Se. Ei ole. Tässä jonkun verran kuitenkin oli sit rikkapainetta, niin hyvin on toiminut. Joo. Mites muuten kasvun säätö? No, jäi vielä halliin se, mutta no, sen näkee sitten, että pysyykö tämä pystys vai ei. Kaurallahan se on tosiaan sikäli verrattuna muihin viljoihin, että pitäisi tehdä ennen lippulehtivaihetta Joo. pääasiallisesti eri valmisteella kasvun säätö, että muilla se onnistuu vielä lippulehtivaiheessakin. Ja Kyllä. sitten jos miettii kasvinsuojelupuolella, että mitä toimenpiteitä tässä olisi vielä loppukauteen, niin käytännössä katsoen sitten kun tulee röyhylle ja alkaisi kukkiin, niin on mahdollisuus torjua sitten punahometta. Et jos punahometta on, niin sitten niiden fusariumisienet voi mahdollisesti tuottaa niitä toksiineita, jotka Kyllä. on haitallisia. Että Juventus on yksi vaihtoehto sitten, että jos haluaa torjua niitä. Joo. Ja annostukseltaan tyyliin jotain 0,8 litra käytännössä katsoen sitten, että se vaatii ison annoksen, että saadaan Kyllä. hyötyjä. Se nähdään sitten, mitä tehdään. Niin, tehdään ja puintijaksossa, että missä asennossa tämä kasvusto on. Kyllä tämä pystyy, uskotaan siihen. Näinpä. Ollaan kasvustokierroksella päästy tänne meidän uutuuslajikkeen pariin syysvehnissä. Tää on KVS Emerikkiä nyt. Lippulehtivaiheellahan tänne vedettiin käsittely ja mitäs Hannes, onko tässä nyt sun mielestä tarvetta ajaa vielä mitään? Sanotaan, että tämähän on pysynyt kyllä hyvin puhtaana siis lähtökohtaisesti niistä aikaisemmista ruiskutuksista, että sikäli monesti vehnällä tosiaan se päätautitorjunta on nyt sitten tähkälle että saa niin kuin tähkän suojattua sitten ruskolaikkuakin vastaan, niin se on ihan hyvä ratkaisu, että esimerkiksi balajaa ruiskuttaa, niin siinä on sitten resistenssihallinnallisesti uutta Revysol-tehoainetta ja Joo, kanssa, että tulee huomioitua sekin näkökulma. kyllä. Ja tosiaankin niin kuin siinä on rekisteröinti kukinnan loppuun asti, kuten monissa muissakin pasvin tautiaineissa, että kun monissa ratkaisuissa on niin, että se loppuu kukinnan alkuun jo se etiketin käyttöaika. Joo. Sitten. Se voisi kyllä olla ehkä. Riippuu nyt vähän näistä keleistä, mihin suuntaan nämä on menossa. Niin sen mukaan. Sepä. Joo, varmasti. Pikkusen kun sateita tulee, niin tautipainetta niin, riittää. se on. Siinä on kyllä riskit olemassa nyt. Ollut sen verran märkää nyt. Niin. Joo, ja satopotentiaalia on hyvin, on komea kasvusto tämäkin. Joo, Niin. kyllä tämäkin on onnistunut hyvin tänä vuonna. No niin, ollaan saavuttu kasvustokierroksella tänne Mallusjoelle, missä meillä on noin 100 hehtaaria vähän päälle viljeltävää. Ollaan hernelohkolla katsomassa, miten täällä on kasvinsuojelutoimenpiteet mennyt. Tänne on ruiskutettu basagraania. Se on ihan hyvin onnistunut täällä. Et puhtaat on kasvustot ja herne myös hyvässä kasvussa. Tää on symbioos-lajiketta. Tämähän on oikein mallikas tää varsi tässä. Tää on paksua ja tanakkaa, niin tää varmaan pysyy hyvin pystyssä sitten loppukauden. Hyvältä näyttää tässä vaiheessa ainakin. Kiitos, että katsoit tämän jakson ja muista pistää somekanavat seurantaan, niin palataan sitten seuraavan jakson merkeissä. Se on moro!